Hei, tervetuloa piirtämään. Tänään tutkitaan sitä, että mitä on neurotaide, mitä on neurografia, miten ne eroaa niin kuin tavallisesta piirtämisestä. Ja ihan ensimmäiseksi lähdetään liikkeelle siitä, että neurotaide ja neurografia aktivoi meidän hermostoa, meidän hermoverkkoa, ja tämä on hyvin tietoinen prosessi, koska tässä tehdään jotain, mihin aivot ei ole tottunut. Eli kun joku sanoo, että piirrä viiva, niin sä piirrät tasaisen aika suoran viivan. No älä piirrä tasaista suoraa viivaa, piirrä joku muu viiva. No helposti tulee sitten kaaria. No ei vielä toikaan kelpaa, että joku muun näköinen viiva. Ja sitten me lähdetään piirtämään usein viivoja, joka toistaa itseään. Tämä viiva voisi olla vaikka ääniaallon viiva. Tietyn äänen taajuuden viiva, joka toistuu samankaltaisena koko ajan. Mutta neurotaiteessa me lähdetään piirtämään semmoista orgaanista viivaa, joka ei toista itseään. Eli viiva, joka alkaa ja liikkuu ja etenee, ja me ei tiedetä, että minne se viiva sitten lopulta päätyy. Ja tässä viivassa toistuu esimerkiksi samanlaisia kuin luonnossa on pilvenreuna, joen reuna, kun joki virtaa, että minkälaista viivaa, rantaviivaa piirtyy, tai vaikka metsässä oleva polku, jota ei olla ennen kuljettu, että minne se polku liikkuu, miten se etenee. Tai puiden latvat ei ole mitään tasaista, yhtenäistä, vaan semmoista elävää viivaa. Siihen perustuu tämä neurotaide. Se viiva on elävä ja se ei toista itseään. Eli me ei tiedetä, mihin se viiva on niin kuin menossa. No, toinen asia, joka tässä on äärettömän tärkeä, mihin tämä koko prosessi myös perustuu, on tuo viiva ja se, mitä sille viivalle sitten tehdään. Jos mä piirrän tähän 4 pistettä, niin sun aivot lähtee heti hakemaan näiden väliin niin kuin viivaa ja piirtämään tästä 4. Eli meidän kaikkien aivoilla on samanlaiset mekanismit, eli ne lukee symboleita. Ja jos mä piirrän tänne kaaren tähän risteykseen, joka tässä on muodostunut, niin tästä kaaresta me tunnistetaan, että tässä voisi pyöriä pallo. Tässä on tilaa pallolle, ympyrälle. Ja neurografiassa me lähdetään näitä orgaanisia viivoja ja niiden liikettä seuraamaan. Ja se, mitä me tehdään, niin me lähdetään pyöristämään näitä risteyskohtia, mitä tänne on muodostunut. Eli piirretään kaari ja täytetään toi risteys, nämä terävät reunat sillä tavalla, että jos sä ajattelet, että täällä liikkuisi vaikka vesi, niin täällä ei ole mikään, mikä estää sitä liikkumasta. Se pääsee virtaamaan, se soljuu. Sinne tulee jotain semmoista keveyttä ja helppoutta.
Ja tämä on pyöristämistä. Ja tätä lähdetään tekemään. Eli sä tarvitset tiedon näistä viivoista, näistä elävistä luonnonmukaisista viivoista ja sitten pyöristämisprosessi. Ja niitä voi lähteä vaikka heti testaamaan ja kokeilemaan, että miltä se tuntuu. Kannattaa harjoitella. Kiitos kun katsoit. Lisää on tulossa ohjeita piirtämiseen.